Kun Tume Supernova-kombi käyttöliittymä latautuu terminaaliin, ensimmäisenä näkyviin tulee kylvövalikko ja asetusvalikko. Valitaan kylvövalikko. Tässä näkymässä näkyy kaikki kylvölle oleelliset asiat. Vasemmalla ylhäällä pinta-alamittarit. Pinta-alamittareista keltaisella pohjalla olevat on valittu käyttöön. Voit valita mittarin käyttöön ja painamalla ACT-nappäintä, jolloin painike muuttuu keltaiseksi. Silloin se laskuri mittaa pinta-alaa. Painamalla ACT-nappäintä uudestaan, kuvake muuttuu harmaaksi ja pinta-alaa ei mitata siihen. Painamalla keltaista Area-näppäintä saadaan lisätietoja kyseiseen muistipaikkaan tallennetusta pinta-alasta, työajasta sekä laskennallinen siemenen ja lannoitteen kylvömäärä, mitä on käytetty. Painamalla Reset tiedot voidaan nollata, painamalla C voidaan poistua ilman muutoksia. Ajourien muutosvalikko. Kuvakkeet TC, Geo ja SC liittyvät tehtäväohjaimeen. Keskimerkitsimien käyttö. Mikäli et käytä keskimerkitsimiä, kaikki kuvakkeet ovat harmaana. Mikäli haluat käyttää esimerkiksi vain vasenta merkitsintä, paina kuvaketta hetken aikaa, jolloin kuvake muuttui keltaiseksi. Nyt konetta laskiessa vasen merkkari laskee ja koneetta noustaessa merkkari nousee aina ylös. Mikäli haluat käyttää molempia merkkareita yhtä aikaa, valitse molemmat merkkarikuvakkeet keltaiseksi, jolloin molemmat merkkarit menevät aina alas, kun kone menee alas. Automaattinen vuorottelu kytketään päälle painamalla Auto-näppäintä hetken aikaa. Nyt vasen ja oikea merkkari vuorottelevat, kun konetta nostetaan ja lasketaan. Käytössäsi on 3 kylvöprofiilia. Voit vaihtaa käytössä olevaa profiilia kesken ajon. Kullekin profiilille on määritetty lannoitemäärä, siemenmäärä, mahdollisesti piensiemenen määrä sekä painatusarvo. Painatusarvo tarkoittaa vannaspainetta. Kylvöprofiilien asetukset. Kullekin 3 profiilista voit antaa lannoitteelle, siemenelle, piensiemenelle ja vannaspainotukselle oman arvon. Esimerkiksi haluamme profiiliin 1 siemenmääräksi 250 kiloa. Näemme profiilissa 1 siemenmäärä 250 kiloa. Kun konetta nostetaan ja lasketaan, kuvaaja liikkuu. Kun konetta nostetaan, keltainen palkki siirtyy. Kylvö lakkaa siinä kohdassa, kun keltainen palkki häviää näkymistä. Silloin syöttömoottorit pysähtyvät. Kun konetta lasketaan alaspäin, kylvömoottorit alkavat pyöriä kohdassa, jolloin keltainen palkki tulee näkyviin. Kone laskee aina punaiseen painatusrajaan asti. Mikäli käytät puolinostoa, kuvaajaan ilmestyy myös vihreä palkki. Ja kun konetta nostetaan, koneen nousu pysähtyy vihreän palkin kohdalle. Puolinoston arvoa voit muuttaa setupissa. Valitaan setup ja half lift limit. Puolinoston arvon täytyy olla vähintään 45 ja enintään 90. Huomaamme, että puolinoston arvo muuttui huomattavasti alemmas.
Puolinostolla voidaan käyttää myös hydraulista jälkiäästä. Kun kone on ylhäällä ja puolinosto kytketään päälle, jälkiääs jää yläasentoon. Kun kone on alhaalla, puolinosto kytketään päälle, hydraulinen jälkiääs jää ala-asentoon, vaikka konetta nostetaankin. Mikäli puolinosto ei ole päällä, jälkiääs nousee ja laskee koneen mukana. Tolppanosto. Tolppanosto aktivoituna voidaan nostaa merkkari ylös ilman, että kone nousee ylös. Näin voidaan väistää esimerkiksi pylväs tai jokin muu pellolla oleva este. Pause-näppäin punaisena. Merkkarit eivät vaihda puolta, eikä myöskään ajouravaihe muutu, vaikka konetta nostetaan ja lasketaan. EXT 12V näppäimellä voidaan käyttää kiertokoepainikkeiden alla olevaa ulkoista virtalähdettä. Tähän kolminapaiseen virtapistokkeeseen voit kytkeä esimerkiksi työvaloja. Painamalla kuvake harvaaksi virta on pois päältä. Huutomerkki näppäin kertoo hälytyksestä. Esimerkiksi tässä tapauksessa kuvake on punainen, koneessa on jokin hälytys ja näemme täältä keskeltä, että lannoitesäiliö on lähes tyhjä. Voimme kuitata hälytyksen painamalla näppäintä. Tällöin merkkiääni häviää, mutta kuvake näyttää edelleen, että lannoitesäiliö on lähes tyhjä. Koneen puolittaminen. Puolikas koneen syöttölaitteistosta voidaan kytkeä pois päältä painamalla hetken aikaa näppäintä. Kuvake muuttuu harmaaksi. Kun kone nostetaan päisteessä ylös, puolitus menee automaattisesti pois päältä.